Kemoren moottoriradalla kruunattiin jo 7. kerran asfalttikunkkuja. Oriveden UA isännöi jokamiehen luokan kisaa, jossa nuorten kisan voitti Antero Saari ja naisten luokan voito vei Anne-Mari Kovalainen. Yleisö nautti Kemoralla JM-kisassa harvinaisesta herkusta, katetusta istumakatsomusta ja sai 2 päivän aikana nähdä seuraavanlaisia suorituksia. Vesisateessa aloitettiin asfalttikunkkukisan A-finaali, joka oli tasainen ensimmäiseen kaarteeseen taitettaessa. Pikkuisilla Fiatilla kärkeen ampaisivat Vesa Portanpää, Matti Mäkelä ja Jarno Laakso, joka kuitenkin spinnaa. 3. paikan nappaa tämän jälkeen Timo Pellinen, jota Harri Nylander ahdistelee. Sateinen asfaltti oli yllätyksellinen pinta monelle, mutta Vesa Portanpää piti tyylikkäästi johtopaikan hallussaan. 2. paikasta tiukkaa kisaa kävivät Matti Mäkelä, Timo Pellinen ja Esa Kirsilä, joka onnistuu Pellisen lipsahduksen myötä nousemaan 3. Vesa Portanpää voittaa ja on historian 7. asfalttikunkku.